Jäänmurtajahan operoi 24-7, eli tämä ei niin kuin pysähdy yöksi tai viikonlopuksi tai mitään muuta. Ainoa mitkä on pysähdyksiä, nämä tämmöiset kerrat, kun tullaan hakemaan polttoainetta, ruokaa ja vaihdetaan miehistöä. Muuten me ollaan koko ajan kauppa-alusten käytettävissä, eli nyt on ollut muutama leudompi talvi, että on riittänyt tämä läheisempi avustus tässä. Mutta ihan laivoista riippuen, välillä on semmoisia päiviä, että ei ole laivoja yhtään liikkeellä ja silloin jäänmurtaja pysähtyy odottamaan. Säästetään polttoainetta ja odotellaan, että joku kaipaa. Otso on rakennettu 86. Tämä on täysin dieselsähköinen laite. Eli täällä on dieselmoottorit, jotka pyörittää generaattoreita, joilla tehdään sähköä. Ja sitten sähkö muutetaan potkurimoottoreissa takaisin pyörimiseksi. Ja me saadaan 2 kiinteälapasta potkuria, molemmat 7,5 megawattia. Kun laivaa kallistetaan, niin sen laivan leveys muuttuu. Jolloin sitten kun se leveys muuttuu ja me kallistutaan takaisin, niin me ollaankin yhtäkkiä vähän kapeampi ja silloin me päästään eteenpäin. Toinen mikä meillä on, niin meillä on semmoinen ilmapulputusjärjestelmä, millä pääsee pumppaa ilmaa sinne veden alle. Ja kun se ilmakuplat nousee aluksen kylkeen pitkin ylös, ne tuo mukanaan vettä ja se vesi kastelee sen jään. Se toimii kuin voiteluna siellä sitten. Siinä on tota samaa materiaalia, eli toi on sitä materiaalia, mistä tota otson jäävyö on tehty. Eli se jäärajassa oleva osa. 80-luvun huippumoderni keksintö kuin komposiittiteräs. Siinä on 30 milliä normaalia terästä ja sitten siinä on 3 milliä haponkestävää ruostumatonta terästä. Ja ne on räjäytys hitsattu yhdeksi materiaaliksi. Itämeri jäätyy joka vuosi. Mutta se myös sulaa joka kesä, mikä on mahdollistanut sen, että on mahdollista pitää kaikki satamat auki ympäri vuoden, mikä on taas vaatinut sen, että ne pitää murtaa. Niin siitä on tullut semmoinen jatkumo, että on asia, joka on pakko hoitaa ja se on pakko tehdä. Ja se on kuitenkin mahdollista tehdä. Vastaavanlaista tämmöistä puolimakeeta allasta, joka säännöllisesti vuosittain jäätyy ja sulaa, niin ei oikein ole. Että se on kuitenkin, kun mennään jäämerelle, missä siellä on mukana sitä monivuotista jäätä, mikä aiheuttaa ihan toisen näköiset haasteet. Et se ei olisi enää niin kuin mahdollista siellä. Ja sitä kautta sitten taas kustannukset nousee, jolloin sitä ei enää tehdä. Ja silloin ei voi tulla niin kuin ammattitaitoa ja muuta, jos ei sitä pääse tekemään. Sehän nyt on meilläkin ongelma, että jos leudot talvet jatkuu, niin tuleeko pitkä väli, että ei pääse tekemään kaikki sitä hommaa. Ja sitten se on aina uudestaan opettelua.